Moikka! Muutama sananen Benelli-haulikoiden teräshaulikelpoisuudesta. Paljon ihmiset soittaa ja kysyy, että onko se oma haulikko teräshaulikelpoinen. Ja se on Benellin osalta varsin selkeä homma. Eli oli se haulikko sitten pumppu, puoliautomaatti tai päällekkäispiippunen, niin jos aseessasi on sisäpuoliset supistajaholkit, niin silloin voit olla varma siitä, että haulikkosi on teräshaulikelpoinen, mutta supistajien osalta on sitten rajoitteita. Ja se menee niin, että kolmella avarimmalla supparilla, eli puolisuppea, parannettu sylinteri ja sylinterisupistaja, ne on aina teräshaulikelpoisia. Ja sitten Improved Modified ja Fulli, eli täyssuppea, niillä ei pääsääntöisesti koskaan saa käyttää teräshaulipatruunoita. Sitten on olemassa uudessa Raffalo-sarjassa semmoinen piippu kuin PowerPore-piippu. Ja sen mallin tai niiden mallien mukana toimitettavat kaikki supistajat on teräshaulikelpoisia. No, tätä ei nyt tarvitse sinänsä muistaa ulkoa kaikkea, vaan sä pystyt aina sun oman haulikon supistajaholkeista myöskin lukemaan sen, että onko se teräshaulikelpoinen vai ei se kyseinen supistaja. Eli täällä lukee supparin kyljessä joko SteelShot OK tai No SteelShot. Ja jos siellä lukee No SteelShot, niin älä koskaan käytä teräshaulipatruunoita sen supistajan kanssa, kun taas sitten SteelShot OK-merkintä, niin teräshaulipatruunat on sallittuja.